Robotisoinnin kannalta koneenpalvelu saattaa vaikuttaa yksinkertaiselta, mutta robotin lisäksi tarvitaan paljon erilaisia apulaitteita, kuten erilaisia tarttujia, sensoreita ja muita toimilaitteita. Fastempsin Robocell Oneista löytyy Kukan KR150 R2700 robotti. Mikäli robotin ulottuma ei riitä, se voidaan varustaa lisäradalla, jolloin saadaan lisää lavapaikkoja käyttöön ja esimerkiksi toinen työstökone integroitua samaan soluun. Koneenpalvelusoluissa materiaali syötetään yleensä eurolavoilla. Materiaali sijaitsee ennalta määrätyissä matriiseissa, jolloin ei tarvita erilaisia sensoreita kuten konenäköä. Robotin liikeohjelmat saattaa olla hyvinkin lyhyitä. Opetettavia pisteitä voi olla vähän. Pisteet on yleensä parametrisoituja, jolloin logiikkaa saattaa olla tuhansia rivejä, jotta parametrien avulla löydetään oikeat kappaleet oikeista paikoista. Robotin ja sorvin kommunikaation on myös oltava kunnossa. Esimerkiksi kappale pitää olla kiinnitettynä sorvin pakkaan ennen kuin robotti voi avata tarttujan. Miehittämätön tuotanto edellyttää toimintavarmuutta. Emme halua luottaa täysin ohjelmistoihin, joten käytämme antureita. Esimerkiksi tarttujien aukitieto ja kiinnitieto on anturoitu. Antureilla tarkkaillaan sitä, että kappaleeseen on oikeasti tartuttu kunnolla, joten virhetilanteilta vältytään ja kalliilta törmäyksiltä. Lisäksi operaattorit voivat tehdä virheitä, jolloin eurolavat on myös anturoitava, että tiedetään, että materiaalilava on oikeasti paikallaan. Käytämme Shunkin tarttujia, joita löytyykin tästä solusta 3 kappaletta. Tartuntatyylejä voi olla useita. Kappaleeseen voidaan tarttua sisäpuolelta tai ulkopuolelta tai erilaisilla magneettitarttujilla päältä. Kolmisormitarttujien etuna on se, että ne paikoittavat kappaleen tarttujan keskipisteeseen. Magneettitarttuja sen sijaan saattaa olla hieman epätarkka, jolloin kappale joudutaan paikoittamaan erillisessä pisteessä. Magneettitarttujalla ei välttämättä päästä luotettavasti työstökoneen sisään, jolloin tarvitaan uudelleen tartuntaa ja kappale kuljetetaan esimerkiksi kolmisormitarttujalla työstökoneen sisään. Koneenpalvelussa käytetään yleensä kaksoistarttujaa, jotta voidaan tarttua raaka-aineeseen ja valmiiseen kappaleeseen samaan aikaan. Tällöin vaihtoaika koneen sisällä pienenee. Perinteiset paineilmatarttujat toimivat vain päätyasennoissa, eli auki- tai kiinni-asennossa. Uutena teknologiana tässä solussa on servosäädettävä paineilmatarttuja, jolloin tarttujan positiota voidaan säätää ja monitoroida hyvinkin tarkasti. Tällä saavutetaan lisää joustavuutta kustannustehokkaasti. Kun kappalevariaatiota on paljon, voidaan joustavuutta lisätä esimerkiksi säädettävillä tarttujan sormilla, tarttujan vaihdolla tai jopa vaihdettavilla tarttujan sormilla. Säädettävillä tarttujan sormilla voidaan valita käsiteltävä halkaisija. Joustavuutta lisää myös se, että esimerkiksi sisäpuolinen tartunta on mahdollista näiden säädettävien sormien avulla. Solu voidaan varustaa automaattisella tarttujan vaihdolla, eli robotilla on telineessä useita erilaisia tarttujia. Tarttujan vaihdon sijaan voidaan vaihtaa tarttujan sormia, mikä on hieman edullisempaa kuin itse useamman tarttujan suunnittelu ja käyttöönotto.
Ja tarttujan vaihto toimii paineilmalla. Vaihtolaipasta löytyy toimilaite, joka on jousikuormitteisesti varmennettu. Tämän toimilaitteen avaaminen voidaan tehdä ainoastaan tietyllä alueella ja sitä tarkkaillaan myös turva-anturilla. Tällä varmistetaan se, että paineilman katkeaminen ei aiheuta vaaratilannetta, jotta tarttuja tai pahimmillaan myös kappale pääsisi putoamaan virhetilanteessa.